Joo, siis sehän ei ollut mulla silloin. Eikö se ole huono? Muistelen joku sanoi, että näillä niin jättiroilla on joku, en muista mikä, mutta joku komplikaatio, mikä niille saattaa herkemmin tulla siitä. Mä en muista, mikä se on. Jos on sitten on pesaamaan, niin sitten kyllä. Vähän. Sitä tarvii kunnioittaa, se on kökärä, mutta mitä sanoa sille, mitä asiat. Mä tiedän, että ihan hyvä, kun se on vähän sen kuritoinen, se on hyvä, että toinen sanoo, että miten tämä homma menee. Ei se sillä sitä koko ajan ymmärrä silleen, että jos se niinku tajuu, että se on iso menee päällä, mutta jos toinen on tarpeeksi tiukka kaveri, kyllä että siitä niinku uskoo vakavasti, se on vaan sille, mitä niin tiukasti sanoo. Se on vähän sellainen häirikkö, että sitä ei oikeastaan yhtään haittaa, että olipa se palaute niinku negatiivista tai positiivista, kunhan sitä palautetta tulee. Ihan sama, vaikka kaveri ärjyttäisi ja kiukuttaisi, niin kauan kuin ei niinku pahasti saa.